Medialukutaidon edistäminen laaja-alaisena osaamisena yläkoulussa. Tällainen otsikko hirviö, mutta oikeastaan tiivistää tämän asian aika hyvin. Miksi sitä medialukutaitoa ylipäätään pitäisi edistää kaikissa oppiaineissa, niin tästä mulla on paljonkin asiaa. Ja missä tahansa välissä saa keskeyttää ja kysyä. Tämä on mulle hyvin tämmöinen intohimon asia, läheinen kaikin puolin, niin saatan innostua tässä omasta aiheestani niin paljon, että en välttämättä aina muista kysyä, niin milloin vaan voi huudella sitten väliä ja keskeyttää. Ihan ensinnäkin tietenkin medialukutaito kuuluu sinne OPSin laaja-alaisiin, kaikki oppiaineet läpäiseviin yleisiin taitoihin, eli L4 on monilukutaito, niin totta kai senkin puolesta se tietenkin kuuluu kaikkiin oppiaineisiin, ja sen pitäisi olla semmoinen luonteva, normaali osa kaikkien oppiaineiden opetusta. Mikä ehkä nykyajassa, sanotaan viimeisen 5-10 vuoden aikana, on noussut tosi tärkeäksi, on se, että monilukutaito ja siinä osana medialukutaito niin on osa tämmöistä oppiaineen kielitietoista opetusta. Tästä kielitietoisesta opetuksesta on puhuttu jo jonkin aikaa, mutta se kielitietouden merkitys on ainakin omana kokemuksenani kasvanut ihan valtavasti, koska lukeminen ja lukutaito, tekninenkin lukutaito ja lukeminen on vähentynyt aika paljon. Sanotaanko, itse huomaan sen omassa työssä sen eron ehkä viimeisen 5 vuoden aikana semmoisen merkittävän muutoksen. Että on niitä oppilaita, ketkä lukee vain ne pakolliset, eivät välttämättä aina edes niitä kunnolla. Heidän sanavarasto alkaa olla sillä tasolla, että he todella tarvitsevat tätä kielitietoista opetusta ylipäätään ymmärtääkseen niitä käsitteitä ja pystyäkseen sijoittamaan niitä asioita kontekstiin. Ja medialukutaito omassa oppiaineessa, jolloin tehdään tätä kielitietoista opetusta ja sen kielitietoisen opetuksen kautta tarkastellaan esimerkiksi erilaisia tekstejä näin niin kuin laajan tekstikäsityksen kautta, mitä tahansa tekstejä, niin on äärimmäisen tärkeä osa tätä medialukutaidon opettamista. Ja se on ehkä semmoinen aika perustason juttu, mitä tehdäänkin paljon, mutta ikään kuin ajatuksena, että sekin on sitten medialukutaidon opettamista. Ja se kontekstin tunnistaminen ehkä tässä on se kaikista tärkein avain, että sitä ei tunnista, jos sanoja ei tunnista. No sitten tuolla keskellä on se kaikista tärkeä asia, mun henkilökohtainen mielipide, että tämä on niin iso asia, että meillä ei ole varaa olla opettamatta tätä kaikissa aineissa. Tämä on nykypäivä uimataito, tämä on se, mitä meidän oppilaiden pitäisi yläkoulun jälkeen osata. Tähän liittyy paljon muutakin, mutta tämä on niin kuin ehkä se ydin. Tämän sukupolven on sitä osattava pärjätäkseen. Ja nykymaailman tila, jos mikä meille sen osoittaa, että tämä on yksi tärkeimmistä taidoista. Ja tietyllä lailla mä ajattelen, että yläkoululaiset elää sellaista medialukutaidon herkkyyskautta monella tavalla. Niillä on kaikki valmiudet ja niillä on ennen kaikkea se kiinnostus siihen nyt. Ja myöskin se määrä, kun tullaan siihen kohta, niin se määrä on niin valtava, mitä ne mediaa kuluttaa, että nyt jos koskaan on sen aika. Ja tähän liittyy tuo seuraavakin se, että medialukutaito on ajattelun taitojen ytimessä, eli ajattelun taidot on taas tämmöinen yksi laaja-alainen osakokonaisuus L1 siellä opetussuunnitelmassa, ja se on yläkoulun keskeisimpiä opetettavia taitoja. Kans sellainen, että se oikeastaan liittyy kaikkeen, että jos ei osaa ajatella, niin ei kyllä osaa analysoida tai olla kriittinenkään. Ja yläkoululaiset on sikäli tähän aivan loistava kohderyhmä, että heillä ajattelun taidot alkaa olla sillä tasolla, että niitä todella voi harjoitella, niillä voi haastaa, ja niitä on jo niitä ajattelun taitoja aika paljon, ja sitä kautta tulee myöskin semmoisia upeita oivalluksia ja sitä, että he todella niin kuin ehkä vähän muotisana voimaantuu siitä, että kuinka paljon he oikeasti tajuaa, kun he pääsee siihen asian ytimeen. Toisaalta sitten myöskin sitä median käyttöä on takana useita vuosia. Todennäköisesti se on alkanut siellä alakoulu ykkösellä, kakkosella, ehkä aktiivisemmin. Ja silloin myöskin sitä aikaa siellä mediassa on vietetty jo niin paljon, että niitä omia näkemyksiä, omia kokemuksia, havaintoja on runsaasti, joihin sitten on hyvä perustaa sitä median lukutaitoa. Et heillä on sitä kontekstia, mihin liittää sitten niitä median lukutaidon työkaluja ja toimintatapoja. Että se on hyvin tuttu se aihe, mistä lähdetään työstämään.
Media on myös erittäin iso osa nuorten sosiaalista ympäristöä. Sanoisin, että suurimmalla osalla oppilaista, toki on edelleen oppilaita, ei ole välttämättä ole älypuhelinta, mutta heitä on todella, todella vähän. Mä itse opetan 500 oppilaan yläkoulussa, niin mä sanon, että meillä on alle 10, jos sitäkään. Ja yleensä se on sitten joku tämmöinen aatteellinen tai muunlainen valinta. Keskiverto-oppilaalla on ollut koko kouluuransa älypuhelin ja pääsy sitä kautta kaikenlaisen median äärelle. Jonkun verran toki voi alakoulussa vanhemmat asettanut suodattimia, mutta kuitenkin se sosiaalinen ympäristö on siellä, ja vaikka kavereiden kanssa ollaan fyysisesti yhdessä, niin silti saatetaan samanaikaisesti olla myös mediassa ja kuluttaa mediaa. Et se limittyy ja on mukana lähes kaikessa niiden elämässä, ehkä yläkoulussa leimallisimmin, tässä ikäkaudessa leimallisimmin. Ja siinä mielessä, koska media on suurelta osalta se sosiaalinen ympäristö, niin ihan sellainen oman hyvinvoinnin edistäminen on sitä, että on niitä median lukutaitoja. Sitä, että se oma hyvinvointi on osa sitä median lukemista. Siellä ollaan ajallisesti, määrällisesti todella paljon siellä hengataan ja se on siinä taustalla. Ja kuitenkin, jos me ajatellaan esimerkiksi isoimpia semmoisia yläkoulussa yleistyneitä mielenterveyden tai tällaisia hyvinvoinnin, henkisen hyvinvoinnin asioita, niin esimerkiksi ahdistuneisuuden, sosiaalisten tilanteiden pelkoja, tämmöinen ahdistuneisuus ja sen tyyppinen on lisääntynyt erittäin paljon. Et omassa työssä mä taas sanoisin, että semmoinen reilu 5 vuotta sitten ei ollut ollenkaan tällaista määrää oppilaita, kellä on vaikeuksia esimerkiksi sosiaalisessa tilanteessa vaikka kouluun tulossa tai olla isommassa ryhmässä ihan vaan paikalla tai läsnä. Ja tästähän on paljon kansainvälistäkin tutkimusta ja aika vahvoja viitteitä siitä, että tämä ahdistuksen lisääntyminen menee, sen lisääntymisen alkaminen menee aika yksi yhteen sosiaalisen median yleistymiskäyrän kanssa. Että kyllä sillä jotain tekemistä siinä on, että me ollaan aika jälkijunassa ehkä siinä, että tämän medialukutaidon opettamisessa siinä mielessä, että me olisi pitänyt olla iskemässä siihen silloin, kun se tuli ihan toisenlaisella volyymilla. Näin ehkä jälkeenpäin on helppo olla viisas, mutta siltä se ainakin tällä hetkellä vaikuttaisi. Ja silloin tämmöinen hyvinvoinnin taito, että osaa lukea sitä mediaa, niin on todella tärkeä tulevaisuustaito myös. No sitten vielä viimeisenä on ehkä tämä, että meillä ei varaa tällaiseen ikäluokkaan tosiaan enää, joka ei enää tässä median lukutaitoja osaisi, ja ehkä tämmöinen oppilaidenkin suosima vitsi on, että mistä boomerin tunnistaa somessa, niin on se, että se uskoo kaiken ja jakaa kaiken. Et jos mä ajattelen omien vanhempien ikäluokkaa, niin sehän on ihan toisenlainen se näkökulma siihen mediaan. Tietenkään siellä ei oltu niin kauan ja ehkä sellainen ajatus siitä, että julkaistuun sanaan voi luottaa, niin ei tietenkään enää niin kuin päde lainkaan. Ja nuoret sen kyllä tietää. Mutta se on niin kiinni tässä ajassa, se on ehkä semmoinen tämän ajan kuitenkin isoin asia siihen liittyen. Olisiko tästä tähän mennessä jotain ajatusta? Sitten, mikä sitten on, jos puhutaan tämmöisistä monialaisista kokonaisuuksista, eli mokeista yläkoulussa. Ja mun tämmöinen keskeinen väite tässä nyt on, että medialukutaito, jos mikä olisi tämmöinen MOKin aivan loistava teema. Ja lähdetään siitä, että mitä haasteita tässä näissä laaja-alaisissa kokonaisuuksissa ylipäätään, oli ne sitten mitä tahansa monilukutaitoa tai ajattelutaitoja, mitä haasteita niissä on yleisesti yläkoulussa. Ja ehkä ensimmäinen haaste on se lukujärjestys ja aineenopettajajärjestelmä. Mä itse ja ylipäätään aineenopettajat on aika tarkkoja omista tunneistaan. Ihan johtuu siitä, että asiaa on ihan valtavasti, mitä pitää käydä, ja tunteja on hyvin rajatusti. Ja niitä kuitenkin menee johonkin museovierailuun, ja on kulttuuripolkua, ja on taidetestaajia, ja yrityskylää, ja milloin mitäkin. Ja niitä tunteja menee, että niitä ei koskaan ole kuitenkaan liikaa. Ja ongelma on se, että jos meillä on joku tällainen monialainen kokonaisuus, joka vie vaikka 2 päivää tai jotain tällaista, niin ne tunnit pitäisi saada jollakin lailla, se ainesisältö tai se, ne aineen, oppiaineen asiat pitäisi saada jollakin lailla käsiteltyä niillä tunneilla, tai sitten se on taas joku tunti, mikä pitää jostakin jotenkin saada tiivistettyä sinne tai mentyä ihan hirveätä vauhtia. Ne ainesisällöt on kuitenkin laaja ja tunteja on rajatusti, että semmoinen, että ei taas jotain ekstraa ajatus ikään kuin häipyy tässä, koska
koska mä väitän, että tällä lailla me pystytään niitä oppiaineen tavoitteita sisältöjä ennen kaikkea käsittelemään. Ja se on helposti päälle liimattu olo, jos se ei liity siihen sisältöön. Totta kai joo, aina kaikki nuo L1 ja L4 ja kaikki liittyy kaikkeen, mutta jos ei sitä oppiaineen sisältöä saa sillä yhtään käsiteltyä, niin se on vähän semmoinen ulkopuolinen ylhäältä tuleva asia. Oppiaineiden tavoitteet vaihtelee paljon ja ymmärrettävää, että me on aika hankala saada yhtä teemaa tai yhtä asiaa, mikä aidosti liittyisi kaikkien sisältöihin ja aidosti veisi sitä oppiaineen käsittelyä eteenpäin. Jotenkin niin kuin se ajatus siinä, että sitä asiaa ei tarvitse enää käsitellä. Sitä ei tarvitse enää opettaa, se on käyty tässä mokissa ja sitten me voidaan arvioitukin ehkä jollakin lailla ja sitten me voidaan siirtyä sen kanssa eteenpäin. Alakoulussa mä en ollenkaan, ainakin silloin kun olin monilukutaitotuutorina, niin huomannut tätä haastetta. Tai se lukujärjestys on erilainen ja se tapa toimia on niin erilainen. Että mua ei matikaopettaja kiittele, jos mä sanon, että hei, meillä onkin tupla-äikkää, että mulla on tämmöinen yksi juttu, mihin mä tarvin lisää tunteja. Niin se ei vaan onnistu sillä lailla. No miksi sitten moni- ja medialukutaito tai ehkä tämä monilukutaito yleisesti ja sieltä sitten osa-alueena medialukutaito, miksi se olisi tämmöisen monialaisen kokonaisuuden hyvä teema? Niin se on aihe, joka on aina ajankohtainen, erityisesti tässä ajassa, missä me nykyään eletään tämmöisen disinformaation ja monenlaisen tiedon ajassa. Ja mä väitän, käydään tästä vähän tarkemmin tuolla myöhemmin, että se sopii suurimpaan osaan oppiaineita läpäiseväksi teemaksi aika pienellä vaivalla. Puhutaan tosiaan myöhemmin, että miten. Ja sen saa sopimaan oppiaineen tavoitteisiin, jos ajatellaan niitä ihan sisällöllisiä tavoitteita, mitä siellä on. Ja tässä nimenomaan, kun se monilukutaito on se teema, niin meidän ei kaikissa oppiaineissa tarvitse käsitellä samaa sisältöä, vaan eri näkökulmasta. Et tässä ehkä se ongelma, että hyvin usein se näkökulma tai se mokin teema on vaikka, sanotaan nyt vaikka ilmastonmuutos. Ja se menee herkästi sillä tavalla, että no äikässä te voitte sitten vaikka tarkistaa niitä tekstejä. Mutta meidän kielenhuollon jakso on tietty ja siihen liittyy ne tietyt jutut ja se ei aina ole välttämättä kaikilla ikävuosilla sama tai siellä voi olla joku hyvin erilainen asia, eikä se sovi nyt sitten siihen ilmastonmuutostekstin tarkistamiseen. Ja tässä mä väitän, että sen saisi ehkä helpommin onnistua näin. Ja sitten toi vihreä laatikko, vaalempi vihreä laatikko, se on helposti kiinni nuorten maailmassa, niin ehkä yläkoulussa se yleisin kysymys on aina se, että mitä hyötyä tästä on, miksi me tehdään tätä, niin tässä mun mielestä sen konkreettinen esittäminen, että hei, tätä hyötyä tämän takia, niin on aika helppoa. Toki monissa muissakin asioissa, mutta myös tässä. Ja sitten tietenkin se on aina semmoinen motivaatiotekijä, että koulu ei saisi olla irrallinen ulkomaailmasta eikä irrallinen siitä nuorten elämästä varsinkaan, jos me halutaan, että ne aidosti niitä asioita haluaa oppia muunkin kuin sen arvosanan takia. Lisäksi valmista materiaalia on paljon. Et jos tosiaan ajatellaan laajan tekstikäsityksen mukaan, niin varsinkin audiovisuaalista materiaalia on enemmän kuin tarpeeksi. Nyt muistan kysyä, olisiko tähän väliin kysyttävää tai kommenttia. Mennään eteenpäin. Ja nyt sitten mulla on tämmöinen esimerkki vähän hyvin yleisellä tasolla, mutta kuitenkin, että jos olisi tämmöinen medialukutaidon mock, niin miten se sitten tapahtuisi? Eli olisi tämmöinen oppiaineessa, jokaisessa oppiaineessa omansa aihesisältö, asiasisältö. Ja aiheena olisi tutkia, analysoida, valita ja tuottaa audiovisuaalista sisältöä sen oman oppiaineen aiheen ympäriltä. Eli silloin kun se teema olisi medialukutaito, niin se sisältö tulee sieltä oppiaineesta. Ja tämä on se läpäisevä teema, minkä kautta sitä sisältöä tarkistellaan, tuotetaan, kuratoidaan, analysoidaan. Ope olisi voinut ehkä valita 10 videota, se vähän aihepiiristä riippuen, esimerkiksi valmiiksi 10 videota, joista lähdetään työstämään, tai sitten valmisteleva tehtävä olisi se, että oppilaat etsivät ja valitsevat esimerkiksi 10 videota tähän mokkiin. Ja siis tosiaan nimenomaan valmiista jo olemassa olevasta videomateriaalista, reelseistä, TikTokin pystyvideoista, jos ollaan audiovisuaalisessa materiaalissa tai kun tässä ollaan audiovisuaalisessa materiaalissa. No sitten miten se etenisi? Niin se etenisi niin, että ensin tutkitaan, mitä on tarjolla. Eli tutkitaan ne 10 videota,
katsotaan ehkä muutamaan kertaan, voidaan listata lyhyesti, käsittelee, mitä käsittelee, minkälaiset asiat nostaa esiin. Sitten on valmis kriittisen analyysin työkalu. Näitä on valmiita esimerkiksi kirjastoseuralla, Kavilla on hyvä. Ja siellä on ihan tämmöinen vaiheittainen, tarkista tämä, tarkista tämä, tarkista tämä. Ja sen avulla tutkitaan sitten, että mitä siellä oikeasti on tai onko se luotettava ja tämmöisiä aspekteja, kuka on tuottanut, minkä takia, missä julkaistu, kohderyhmää, tämän tyyppisiä asioita. Sen jälkeen olisi valmis jälleen kerran taulukko, tämmöinen kriteeristötaulukko, jonka avulla oppilaat voisi esimerkiksi pisteyttää näitä videoita. Ja ne kriteerit voivat olla hyvin monilaisia. Mä mietin tästä nopsaa, että siellä voisi olla esimerkiksi viihdyttävyys, sisällön oikeellisuus, vaikuttavuus, uskottavuus, mielenkiintoisuus, kuinka asiasisältö on laaja. Eli tämmöisiä erilaisia mittareita. Ja viihdyttävyysmittari ihan siinä, kuinka vaikka oikeellista se asiasisältö on. Koska sitten taas, jos ei vaikka se lainkaan viihdyttävä, niin sitä ei perusteini kato ehkä sitä 4 sekuntia kauempaa. Ja näistä voitaisiin valita vaikka 3 parasta esiteltäväksi tai vähän vertailtavaksi tai tehdä joku top-lista niistä sitten erilaisten mittarien perusteella. Ja sitten viimeisenä olisi totta kai se oma tuotos, joka voisi olla sitten esimerkiksi opettajan antamasta näkökulmasta sen oppiaineen sisällöstä video. Ja just tämmöinen, mikä nyt on trendannut ja varmasti trendaa edelleen erittäin paljon, niin tämmöinen 45 sekkaa pystyvideo. Ja sitten siinä on selkeä tavoite, mihin sillä pyritään, eli olisiko sen kriteerinä sitten, että tehkää viihdyttävä tai tehkää viihdyttävä ja tietoa välittävä tai uskottava ja vakuuttava tai jotain muuta video siitä sisällön aiheesta. Ja silloinhan olisi jo laajasti vinkkiä ja apua näistä jo aikaisemmin katsotuista videoista. No sitten vielä niitä, että mitä ne voisi olla, tai kun tuossa aikaisemmin sanoin, että menee helposti, niin tässä on nyt hyvin yleisesti ja muutamia aineita, mutta jos ajatellaan vaikka terveystietoa, niin terveysväittämistä löytyy valtavasti. Ei tarvitse olla mainosmateriaalia, voi olla ihan tämmöistä niin kuin vaikuttajaviestintää, vaikka mainontaahan se sekin on, mutta esimerkiksi sellaista. Sitten voisi matematiikassa olla tiettyjen oppiaineaiheiden aihesisältöjen tilastoja analysointia, eli sitten voisi ottaa just vaikka näistä terveysväittämistä tilastoja ja analysoida niitä tai jostain muusta. Arjen ilmastotoimista voisi olla ympän sisältöjä tai sellaisista ilmastoteoista ja niiden vaikuttimista. Äikässä voisi olla median kertomuksellisuus, voitaisiin tutkia niitä videoita niiden roolitusten kautta. Kertomuksellisuus kuitenkin tämän hetken ihan ykköstrendi esimerkiksi somepostauksissa, eli mitä rooleja siellä on ja minkälainen tarina siihen on saatu vähän niin kuin ulkoa päin rakennettua. Luontokato Vilsassa tai joku tämmöinen lajikato, ilmastonmuutokseen liittyvät asiat totta kai. No sitten erittäin ajankohtainen, mutta ei välttämättä sovi kaikille, kaikenlainen katastrofiuutisointi. Ja siinä esimerkiksi just sanavalinnat ja tämmöiset painotukset, näkökulmat, olisi varmasti yhteiskuntaopin sisältöihin hyvin meneviä tällaisia ideoita.